Sinne meni! Ulkomaalainen. Ja hyvää tulloo. Hiljaa! Elintarvikealalla täytyy pitää huolta hygieniasta. Mä sanon, että tärkeintä tässä on tää puuhailu, eikä sunkaan se lopputulos. Sitkeyttä vaan takalistoa. Alkulämmittelyä. Taskaa persuksiin. Uunituoretta vastaleivottua annelimansikkaa. Näillekin löytyy keräilijöitä. Hei! Mä haluaisin tappaa. Kaikki. Hienolta näyttää. Helvetti. Rähmäkäpälä. Kirsikka, peruna, muussi, tomaatti, homo, nakki, mozzarella, kiisseliä. Mehumaija. Liika kilo. Kiivaa. Hän tullut hakemaan mitään. Maahanmuuttajia. Tukkukuorma. Ossille! Lesbot ja homot pulloon ja hyvää tulloo. Jos mä tästä lähdenkin Vankilaa! ja mä vien ihan mielelläni mun rahat kilpailijan. Takahuoneeseen. Avaa! Nämä sinä voit viedä vaikka Ossille! helvetin sen lempikeksejä. Mitä helvettiä? Ala ovi! Joku ilmoitti, että siellä on huumeita. Mä oon Lissu ja tässä on Heidi. Mä oon sen ikäinen mies, että rupee enää hameväin perään huutelee. Ala ovi nyt, kuulitko? Turpa kiinni. Mä luulin, että sä oot kuollut. Surkea tapaus.